Eli moikka taas kaikille! Tässä videossa me pelataan Void Hunteria 13 kerran. Ja me ollaan vähän oltu laiskoja nyt, ainakin minä olen ollut laiska. Ja täällä on Akseli myös mukana. Ja sitten täältä löytyy kanavan johtaja Mano. Niin. Ja muuten muistakaa käydä meidän TikTokikin kattoo. Henkalo, mikä se oli? ES Henneli ja... Minulla on Pullo Pasi. Että jos me oltiin siis aloittaa tämä video kokonaan alusta. Joo, koska siis... Tämä ei mennyt oikein hirveän hyvin Koska tämä. viime videossa kesti niinku minuutti 30, niin sit se vähän kusi. Niin. No niin, 30 sekunnissa päästiin nyt Hyvä. pelaamaan. Ja meikä juo täällä mehukattia, mut Henkka joisi mehukattia. Niin. Mä katson vähän plysyä. Ja ensi videossa meikä pelaa. Ja Ja se se- tulee tänään, aika varmasti. Sitten tulee yksi secret-video, mitä te ette saa tietää vielä. Ja se on ehkä, kertois minkälainen se video se on. Se on vähän sellainen peliseily-video jostain muusta pelistä, kun tällä kertaa Void Hunterista. Niin, et niinku... Yrittäkää aivata mistä pelistä. Tää on vähän niinku suurimmaksi osaksi tälle kanavalle tulee Void Hunteri. Niin. Et kyllä me jossain kohtaa tehdään jopa jotain muuta. Vaikka jotain just... Mikä toi nyt on? Ehkä joskus voidaan tehdä Valheim videoitakin, jos haluatte. Pitäisikö koittaa vakeistaa tällä viikolla? Joo. Varo! Miten mä lostan kontojollin tosta? Ei ois kannattanut pyöriä. Nyt Henkka menettää kontrollin kohta. Älä pyöri! Musta tuntuu, että se toi tulos. Joo. No niin. Nyt mennään. Sitten mennään. Se on meno sit. Se on majo sit. Tässä läpätä. Täällä on pahoinpitelyä. Omas läppäsi Henkkaan perheelle. Niin. Ei, venäläinen lentokone vastaa suomalainen. Oi vittu suojaa! Silmien väliin yssää silmien väliin yssää, kyllä se siihen tyssää. Musta siinä yhdessä videossa me oltiin yhtäkkiä laulaa tota. Muistatko? Niin alettiin. Alko soimaan vähän... Mikä toi on? Mä teen video! Ei juma, mun kaverit alkoi soittamaan mulle. Anteeksi häiriö. Täällä on häiriöntekijöitä. Mutta tullut. minä hoidin tilanteen sanomalla Joo. haistakaa vittu ja painoin luuria. Niin, Silleen hoidetaan tilanne. nimittäin mun koulukavereiden kanssa. No niin, sieltä uudelle. Siis tää Niin kuin Butlereitin... puhelinmyyjien kanssa sama homma, niille mä haistattelen aina. Joo, mä kerran sanoin yhden puhelinmyyjälle, että haista vittu senkin läskimuisu. Mä oon välillä vähän... Ja tää siis oikeesti on tosta. Mä vaan sanoin sille, että haista paskasenkin läskimuisu. Okei. No Musta tuntuu, nyt, että joku- nyt vahingossa vähän karatti aiheesta. Okei, nyt kajahtiin vähän aiheesta, mutta tää on oikeesti... Meillä käy joka päivä, joka videossa kyllä silleen. Joo, aina kajataan. Sä lostaat kontrolli. Ei tää nyt losta. No niin. Meinas lostaa. Japanilainen, onks toi paha? Onks toi japanilainen? Yssä. Oi hei. Meikän lähti. Nyt lähti siipi. Onneksi en lostanut kontojollin. Mennään tonne omalle puolelle. Okei, nyt mennään. Meikö sä taistelee toisen siivellä vaan? Vedän vähän hatalasku. Mä nimittäin. Mä en vedä ikinä. Millä lentokoneen sä vedät? Meikö mojanen? Okay. No niin, No siihen kuoltiin sitten. Britti. Mun kaksi ei tarvitse, mä otan USA. Piirres, katso, mulla menee ne joka kerta. Niin mullakin välillä. Ne menee aina sekaisin. Niin. Ja kuten viime videosta huomasitte, että täällä on huikea, niin menee ihan himputin helposti noi siivet poikki. Mut silti tää on kyllä lentokoneeksi. Tai no ei tää hirveän hyvä oo kyllä. Tuleeko Suomen video muuten, sait sä tehdä? Ehkä saattaa tulla. Mut heikka, musta tuntuu, että sä teet useammin kavereiden kanssa videot kuin yksi.
Niin teenkin. Se on niinku samana. Kavereiden kanssa enemmän videoita kuin yksin. Yksin teen ehkä välillä videon. Mennään tonne alaspäin. Kukas tappoi mut muuten? Tuo. F2. Aamulla se tuhoutui just. Se oli joku F2A ainakin, jotain sellaista juuri. La5. LA5. Nyt perää! Sitten kun voi perää, mutta tää on muuten se sinänsä niinku huono Meikä lento. katoille 3 jaksoa, Dudsonit tuli tällöin. Ei mainosteta muita kanavia tällä kanavalla. Mainostetaan vaan kavereiden kanavia. Mä katsoin eilen 3 jaksoa putkeen, Dudsonit tuli tällöin. Kannattaa katsoa, ne on parhaita. Ja parempi ehkä kanava kuin tää. Ei oo! Kyllä vittu on. Paljon. Sitten jotkut aikuiset pikku munapäät vaan heiluu siellä jonkun karttakepin kanssa. Vedetään tuota Jukkaa nyt peliseille karttakepillä 15 kertaa. Tyyli oikeesti Dudsonit. Vedetään tuota Jukkaa karttakepillä 15 kertaa peliseille. Ei kun HP mopostutti. Jalkaa poikki. Vedä nyt se! Ei, miten tää Ei kauan se kuullut mitä tapahtuu Jarpin kerrostalla källissä. Joo. Onks kuullut että siinä pitäis käydä? Onks mä kerron? Joo. No tästä tulee vähän niinku tänne, story nyt, että siis kun Jarppi teki kerrostalokällin, Joo. se piti mennä silleen, että niinku Jarppi oli valjaissa siellä katolla. Piti mennä silleen, että eka räjähtää kaikki kerrokset sieltä alhaalta ja sitten vasta niinku räjähtää se katto ja Jarppi niinku, että turvallisesti on murtunut se rakennus jo niinku ihan päästäks. Mut sitten kävi silleen, Et Jarppi jäi siellä vittu seinien väliin. ei vaan eka räjähti katto, sit Jarppi tippui kerrostalon sisään, sit tuli seinät päälle. Niin, seinien väliin, niinku silmien väliin, mutta vaan seinästä. Niin. Niin mulle soitetaan. Moi! No hemmetti siis, Joo. nyt joku Henkan kaveri soittaa ja mun pitää pelaa. On. Nyt Osku! En mä voi, kun Akseli on meillä. Oh, Me tehdään video täällä, ei voi tunne. joten moro tänään. Koska... Vai voin tulla joku toinen päivä. En voi. Vaikka... Jos soitti mun Mennä. Voimme hetken. Joo. Joo, nyt äkkiä. Mennä. Voimme koittaa saattaa. Joo. Sytätti siipi. Noi. Assisti. Joku vitun kusi oma vittu. Mä oonkin Henkalla yhden assistin tossa. Mitä sun kaveri sanoo? Epäseks mä niillä? Hei! Venä! Hei! Toi vitun USA-lainen kusilentokone, jonka aina tuhoo tänne. Ihan sama. Millä maalla mä pelaan, niin toi Heippa. vitun kusi alha. Onks nää yhden meemi? Kato. Älä ikinä osoita jotain ihmistä yhden sormella, vaan käytä kaikkia sormia. Onks täällä gummy bearsei? Ei oo enää. Henkka on syönyt gummy bearsei. Minä oon syönyt gummy bearsei. Eilen. Moro. Täällä on juoppo mun haaja välissä. Moro. Mä oon Pasi. Pasi helvetti. Onks sun näytä kuvaa Pasi? Joo. Kuka on Pasi edes? Siis eiks tiiä? Paavola Pasi. No ei. Mennään, mulla on siitä kuva. Kuka vittu on muu? Tossa. Anssi Pavianssi. Anteeksi, se mun nimi on Anssi. Mut kun meidän koulussa on yksi Anssi, niin se, Jokainen kipelee puolin. niin se Ja se kipelee. sanoo välillä itsekin, että se on paviaani. Joten ei ole kiusaamista. BF. Mut eipä se ikinä kalkuu. Eikö ne ole pirun nopeita? High explosive.
Liechtensteines! Mut senkäs... Hei, kato. Eiks niin, että tässä on toi kupoli päällä? Joo. Mut sit kun mennään sisälle. Mitä viit? Miksi tää näyttää ihan kun tässä ei olisi paitsi jos kattoo tohon aurinkoon? No Kato, tää näyttää, että tässä ei olisi mitään. Use all fingers. Okei, jos joku teistä on saksasta, niin... Anteeksi. Me ollaan vähän kato tällaisia... Niin. Näsi. Siis mä oon kirjoittanut mun pulkuttiin Nazibergelle. No miten mä pistän aina mun pulpettiin? No, noita tietenkin noin. Mitkä noi onkaan noin? Natsimerkit. Sama. Mulla on Nazibergelle lukenut. Kyllä mitä. Gaga! H on yhtä kuin natsi. Häh? H on yhtä kuin natsi. Joo. Ja kellä aivan mitä? No. Aivan mitä mun luki. H, A ja T on yhtä kuin natsi, kun me oltiin Teemun kavereita vielä. Mun luki H, A ja T on yhtä kuin natsi. Ai, ai niin. No joo, kyllä me ollaan vieläkin se kavereita. Ai, Joo. niin. Vittu oikeesti kotipäät! Älä nyt puhua, kot tulee muuten mut Vastakaa hirveä. paskaa. Niin kot tulee Henkan mut hirveä. Vitun negojot. Henkka! Ei, Okei. ei äänipommia. Mulla on aina mennyt, ainakin, tiedätkö mitä rajaa mä oon aina ite ehdottanut, tai laittanut mun videoille? No. Mä saan puhua kaikkia pahuuksia, paitsi äänipommissa menee raja. Kyllä. Koska muuten joku selvittää mun osoitteen ja sitten tyyliin kolvaa mun palvelut. Vähän niinku tänään kolvattiin Tinaa. Ja mä uhkasin kolvaa Harri. Sanoin, että kun Harri, niinku, siis se oli se olisi sanonut, että kolvaa nämä johdot tuohon työhön kiinni. Mitä? Sitten Otto katsoi toiset, se oli silleen, eihän mä nyt pitänyt laittaa tohon kiinni. Mä olin kolvannut ne väärään kohtaan, sulattanut Tinallekin. Niin pitäis minä sanoa Harrille. No. Jos sä vielä kerrankin liuvat mua väärin, niin mä vittu heitän niinku 450 asteesta Tinaa vittu sun säkeessä. Oi vittu. Vittu meinas antaa jälkkää. Mä kulutin mun ammukset tän hemmetin MiG 15. Pasi! Pasi haista paskaa. Ei vaan. Pertti! Oikein Pertti, sä oot vähän pedo. Ei minä ole nyt pahalla. Mä oon siis pahalla. Pitää näyttää sulle yksi juttu. Eikä. Hei jätkä, näytä Anssista kuva. Mä näytin jo. Niin, anneta vielä Kelja se. En mä kun mun pitää näyttää yksi toinen juttu. Kato. Joku niinku pedari laittoi mulle TikTokissa kommentin. Toivottavasti kaikki on hyvin ja voisitko hyväksyä ystävää pyyntöni? Haluaisin tietää toisistamme paremmin ja sydämoneita. Kato minun vastasi. Häh? Kato minun vastasi. Mä oon Haluatko kertoa? Eiku alaikäinen. alaikäinen. Haluatko kertoa mitä se luki? No. Joku pedofiili on laittanut mulle TikTokissa viestiä, jos mä vitu pervomaalaitena. Tää video taisi olla käytöksi noit. Joo, mä käytän vielä Kelja 10 tollasta tohon. Onko paha? Sinne meni. Ui hemmetti! Eikö sun varmaan tuli mun säkeille? Oho, mä pielasin. Täältä eikö? Okei. Sä et sano sitä sanaa. Miskö se mun taskuun on? Ai tätä käytit. Hei! Vitu paraa! Vittu häippäpeli mun taskuun, minkä mä tein elektroniikassa.
Hetkinen, tuolla on joku. Eiköhän. Hei! VF! Oh shit! Häh? Se on mun kuskin ykkösellä! Mä ammuin Henkkaa sähkösnerfillä. Ai! Okei. Anteeksi. Oli pakko. Tää on hieno kuva. Hei oikeesti älä ammu. Sopiks mä en ammu sua? Okei, ammu. Sama kuin Katto. Patti. Sama ammu Henkka. Okei, mutta älä koko lipasta. Ei. Ei vaan mä ammun vaan niinku silleen 2 kerralla, sopiiko aina? Okei. Oliks tää video tässä? Joo, mut tää video olisi tässä. Muistakaa tykätä ja tilata tää kanava. Se ois moikka! Ja täällä tulee luote ympäriinsä.